Yksi kierros. Okei. Oliko se hiihtänyt yksi kierros jo? Ei, se on 2. 2, onko helppo? Joo. Okei, näytä tyyliä. Minä otan kuva, kun sinä lähdet hiihtämään. Okei. Miksi et olet mukana tässä Lahdessa on hiihdon maailmanmestaruuskisat. Voisit edustaa Afganistania siellä. Yksi tyttö, hänellä on... Lunchpaus! Ei mä sais hän yksi kotona, sitten pitää mä jään hän. Okei. Hoitaa häntä. Okei, Joo, siksi minä en tule. okei, no joo. Ehkä toisen kerran. Joo, ensi kerralla. Joo, ensi kerran. Mutta nyt näytät tyyliä, kun sä Joo, hiihdät. totta kai. Peter. Joo. Heippa. Joo, terve. Mä Peter. Helppo. Kiitos. Kiitos sinulle. Onko helppo? Joo. Sinä sanoi helppo.